Morjes, morjes. Tervetuloa seuraamaan uutta osaa Hatredistä. Eli jatkamme siis toisesta levelistä, mihin jäin viimeksi. Eli nyt ollaan täällä viemäristössä oikeastaan maan alla. Jos ollaan tarkkoja oikein. En ole tätä koskaan pelannut ennen läpi tätä toista tasoa, joten saatan epäonnistua tässä. Viimeksi epäonnistuin. Mutta nyt pitää olla tarkempi sitten. Koska mielellään en toistaisi näitä samoja kohtia itsekään. Varsinkin kun joutuu valottaa aika pitkältä loppujen lopuksi. Tuota noin. Jos tää on se musiikki, mikä tässä pitäisi soida alussa, niin aika boring. No kohta mä pistän mutelet. Mun piti katsoa, että saaks nyt jotain aseita tuolta alusta. Jotain. Mä noit saa varmaan jonkun. Niin, mun piti ottaa pistoolin tilaa toi. Tuosta. Sitä nimittäin tarvitaan. Koska panokset loppuu. Explosion! Onks tuolla jotain? Tuttu paikka. Onks mä ollut täällä joskus? Mä kierrän kehää. Eli mun olisi pitänyt mennä tuonne. Joo, mun ei tarvi kuunnella kuin enempää tätä sitten yhtään. Jos tää olisi ollut musiikkia, niin mä olisin antanut hetken aikaa vielä sen olla, mutta koska se ei ole musiikkia edes, niin no thanks. All right. Aina tavallisia poliiseja. Mä olet sieltä tuli joku SWAT-tiimi. Mitä? Ei sentäs. Käyttää häntä pitää. Oho! Tää, hei, se koeli siellä. Kyllä mä enää sua edes. Siinä. No niin, se tuli se. Lisää tulee porukkaa. Joo, ja tosiaan muut loppuu panokset tosta AK:sta aika pian. Aha, no on taas nyt SWAT-tiväjä tiiviäläisiä. Mikäs vähän kestävämpiä. Käveleekö se tossa veden päällä? Mitä hemmettiä? Koita kuolla. Kuinka kestävä sä oot? Vähän sitten kuolla. Ah, mitä? Kuole! Eikö... Ei tää kauhean syvää ookaan. Johtuuko se siitä? Ei se oo kauhean syvää, niin... Joo, se kaatui siihen toisen kerran. Oh. Ei mulla ookko... Noniin, päästä sut pois täältä. Mä haluan pois täältä! Tästä pääsee pois. Ei onks täällä mitään?
Pitäis mun mennä tonne vai tonne? Mä menen tonne ensiksi. Tässä ei pysty juoksemaan edes. Damn! Ärsyttää tonne hitaus. Niin tehtävä on find a way out of the sievers. Okei, tänne ilmeisesti pitää mennä. Aha, siellä räjähti joku. Huomannut. Moro! Sorry, dude. Nitteroa sain siitä. Ilmeisesti ei tänne pidä mennä. Täällä vaan on tota... Täällä vain on tota noin tommonen paikka, mistä saa niin sanotusti healttia, joka tappaa noin. Ukko. Tuolla kartassa näkyy selvästi ukkeleita. Väärä nappula. Ukkeleita, eli siellä on joku siis. En tiedä, onko vihollisia vai mitään, mutta... Aha. Ei ainakaan vihollisia. Niitä tuskin tarvitsisi tappaa, mutta... Koska tässä pelissä tarkoitus tappaa, niin tehdään se. Siitä sai liivit. Mukava juttu. Noin. Nyt tää alkoi jännittää. Bitch! Se on hyvä paikka olla suojassa. Täytyy se jossain suojassa olla. Tuohon ei osu tosta. Damn! Joo. Kyllä noikin joskus loppuu. Damn! Kestävä. Koita nyt kuolla, helvetti. Nimittäin tarviin healttia, mutta täytyy telottaa porukkaa. Mitä? Healttia. Ei. No tää on helpommalla tasolla toisaalta, niin... Jos tosta saa panoksia, kun mulla on täydet taas. Onks mä väärällä puolella? Sorry, dude! Tässä pelissä ei anneta armoa. Nyt sä lähit karkuun. Coward! Onks täällä jotain? Ei täällä näytä olevan mitään. Has. Jaa, sä oot tämmönen liivimies. Kestäviä te olette kyllä. Täytyy sanoa. Sä respawn pointin sain siitä. Bitch! On paha kun näistä tehdä seinien läpi ilman tota. Näkyy tossa. Sh-
Sorry dude, loppupanokset. Piti ampua haulikolla. Mitä sä huudat siinä? Kestä ku mies. Ampuuks tuolla joku? Ampuu. Kuka tuolla seisoo? Joku ukko. Voisi ladata tässä välissä. Konekivääri. Ei tehi konekivääri kuin tämä ihmease. Tää, hei hei hei. Ampuuks vieläkin siellä? Ei ammu enää. Tästä ei pääse vai? Don't hurt me vai? Niinkö sä sanoit? Se olisi ollut tosias kyllä tuonne tynnyri. Sulla on mikä? Perhe. Voi pojat. Kuoleks sä siihen? Oi damn. Missäs täällä olis sitten lisäukkoja? Tuolla on tuollainen. Terve, terve. Hei hei hei, nyt loppu heitteleminen. Ei heitellä tollasia. Mä kuolen niihin. Oh fuck! Nyt ois pitänyt heittää joku granaatti tai sun muuta. Kannatti itsensä valottaa. Siihen teille lisää valoluoteja, eiköhän? Bitch! Mitä kuollu vieläkään? No nyt ainakin kuollu. Oh my god. Ei oo kauheesti tällä, joka ampuu kaukaa, niin vaikutusta noihin kyllä. Tai no, en mistä mä sen tiedä. No. Pakko se on käyttää sitä asetta, mikä on, missä on panoksia sillä hetkellä. No, et tulee kyllä aika paljon tuolta. Niin paljon, ettei ehdi edes telottaa niitä, kun ne ehtii kuolemaan, kun niitä tulee niin paljon. Oho, tuli vähän tapettua. Eikö tossa vieressä muuten näkyy se määrä, kuinka monta mulla niitä on? Näin mä. Se on tommonen. Sit saa healttia tietysti. Jos sitä tarvii. Onko toi on varmaan se healttimittari? Mä en oikeastaan tiedä, miten toi healttimittari toimii. No, mä tarvin, että jos mä en tiedä edelleenkään paljon mulla healttia, mä tarvitsen sitä. Sua ei voi telottaa vai? Nyt sut voi telottaa. Onks teitä lisää? On. Telotan teidät vain varmuuden vuoksi. Ja väille henkilökohtaisesti. Tai no, valehtelin, tämä on aika henkilökohtaista. Teitä kyllä aika paljon täällä. Meniks mä sun ohi, anteeksi, en huomannut sua. Tai huomasin mä, mutta menin sun ohi silti. Mihin täällä niinku pitäis mennä? Yläataan sen välillä. No niin, pääsin pois täältä, ei sinne kauan kestänyt. Resident 8 remaining. Eihän tää on level 2.
E-E-Ö-Ä-Ö. Tästä on vaikea sanoa mikä on level 2. Se on paine restart level. All right. Joo. Eli tää on sitten se level 3. Todennäköisesti näin mä luulisin. Okei, elikäs tämä video oli sitten tässä, koska tämä on ilmeisestikin level 3. Päästiin pois tuolta. Seuraavaksi ollaankin sitten jossain metsikössä, ties muu, missä, mikä nyt paikka onkaan. Miksi mulla on lamppu päällä vielä, eikö sitä lamppuunsa pois millään? Onko tää muuten nappuloita tuohon? Miten mihin mä tarvin tuommoista täällä ulkona, nimittäin vähän ihmettelin sitä. Tokle objektives. Onkohan toi sitten mun healthimittari, toiko se vähän laajempi tolle? Okei, elikkä joo, kiitos kun katsoitte, video loppuu tähän. Morjes!